Eli siinä olisi nyt yksi moottori purettuna. Sanotaanko, että tämä purkaminen on monesti paljon helpompaa useassakin asiassa. Ja näistä roottoreista kun puhuttiin, että näitä on eri paksuisia, niin näissä roottoreissa lukee täällä pinjonin kiinnityskohdassa yleensä, että kuinka paksu tämä roottori on. Ja tässä moottorissa tämä on 12,3. Eli tämä on pykälää ohuempi kuin offroad-mallissa, koska tuo 5.0 on tarkoitettu esim. Touring-autoilukäyttöön. Ja tässä on sitten 5.5 moottori, joka on tarkoitettu offroad-käyttöön, ja tästä näkyy, että tämä on 12.5. Tässä on siis hieman tehokkaammat magneetit, tuntuu tälleen pyöritellessä jo kädessäkin. Tämmöisen offroad-moottoriin pystyy myös siis vaihtamaan tämän ohuemman roottorin, joka on 12.3. Silloin siitä tulee hieman helpompi ajaa, kiertää kevyemmin ja monesti tuloskin paranee. Sitten tässä on Reedin vastaava moottori. Samalla tavalla juotospääty, käämilangat, moottorin sydän, pinjonin pääty ja varsinainen moottorin äly eli sensorin pääty. Ja täällä asteikko näkyy sitten taas hieman eri lailla, mutta sama asia. No miten tämä moottori sitten kasataan? Aloitetaan vaikka tästä Reedin moottorista, valitusta roottorista. Otetaan simmiprikat talteen asennuksen ajaksi toista päästä. Sitten pujautetaan akseli läpi, roottori läpi tästä varsinaisesta kannusta, jonka jälkeen asetetaan roottori tiukasti pöydälle. Painetaan moottoria alaspäin. Näin akseli tulee esille ja voidaan pujottaa sensoripääty helposti niin, että laakeri pujahtaa tuon akselille. Tämä on oikeastaan ainoa osio, missä tämä moottori voi hajottaa tässä kasatessa ja huoltaessa, koska tämä sensoripääty on erittäin herkkä ja koitetaan olla osumatta tuolla akselilla näihin pieniin komponentteihin. Pujotetaan akseli varovasti, näin. Ja sitten koitetaan saada suostuteltua tämä pääty tämän moottorin kannuun. Nämä on monesti varsin tiukkoja. Näin. Vaatii hieman suostuttelua. No. Nyt meillä on siis tämä vaikein osuus hoidettu. Sen jälkeen laitetaan simmiprikat takaisin. Ja sitten otetaan vielä pinjonin pääty. Tässä kannattaa katsoa, että nuo 3 ruuvia osuvat tänne kiinnityskohtiin. Tässä mallissa niitä ei ole jokaisessa kohti. Näin. Sitten pujotetaan vielä ruuvit paikalleen. Näin. Ennen kuin kiristetään mitenkään erityisen kireällä, niin tarkastetaan, että kaikki on kunnossa. Tärkeintä, että moottori ei ole aivan liian tiukka, vaan akseli liikkuu pientä päättäisvälystä. Löytyy, mutta sitä ei kuitenkaan saa olla liikaa. Sanottaisiinko, että siinä 0,5 millin välissä. Milli ehkä hieman liikaa jo. Mutta liian tiukkakaan ei saa olla. Siitä tulee ongelmia sitten moottorin lämmetessä. Moottori pyörii herkästi, kiristetään ruuvit. Edelleenkään näitä ei
hampaatirvassa kiristää. Noin. Ja siinä olisi nyt yksi Reedin moottori kasattuna. Katsotaan sitten vielä, miten Hobbywingin moottori kasataan. Hobbywing on ehkä aavistuksen hankalampi kasata kuin tuo Reedin versio. Pujotamme ensin päädyn, koska tässä on juotoskorvakkeet ja päädyn reuna, niin tätä ei voi painaa samalla tavalla kasaan, vaan on pujotettava ensin päätypaikalleen. Näin. Ja sitten oikeastaan tähän on olemassa valmiita työkaluja. Itse olen tehnyt Lexanista tämmöisen työkalun korvikkeen. Eli roottori pujotetaan tämän Lexan-levyn sisäpuolelle, jolloin tämä Lexan-levy ottaa kaiken klapin pois ja silloin tämä magneetti ei vedä itseään vinoon ja saadaan pujotettua tuo roottori tuonne laakerin keskelle. Näin. Sitten otetaan vielä tuo työkalu pois. Noin. Ja sitten laitetaan simmiprikat takaisin. Näin. Ja pääty. No. Sitten laitetaan vielä ruuvit paikalleen ja tarkastetaan. Kevyesti kiinni, tarkastetaan välykset, että kaikki osat ovat paikallaan. Tärkeintä on tosiaan, että löytyy pientä liikkumavaraa, koska lämmetessään tuo roottori voi hieman laajeta, mutta sitä ei kuitenkaan saa olla liikaa. Jos näitä simmejä joutuu kovasti muuttamaan, niin on hyvä myös katsoa, että kun roottori asettuu magneettien kanssa tänne moottorin sisälle, ettei se kovasti nojaa kumpaakaan päähän laakereita. Eli tarkastetaan, että prikkoja on kummassakin päässä sopiva määrä. Tuntuu hyvälle. Kiristetään ruuvit. Ei vieläkään tarvitse hampaatirvassa kiristää. Niin, että pysyy kiinni. Ja siinä on nyt huolettu Hobbywing, huolettu Reedi. Ja siinäpä kaikki tällä kertaa. Kiitokset kun seurasit ja toivottavasti tästä oli apua.